Hei taas kaikki podcastin kuuntelijat. Pitkä tauko onkin taas edellisestä, joka vielä käsitteli meidän voimavarakoulua. Mutta tuossa päätettiin Sarin kanssa, että nyt on ehkä voimavarakoulu jo paketoitu ja siirrytään muihin aiheisiin. Ja tänään mulla on tässä seurannani Lahden toimiston avoimen vertaistukiryhmän vetäjät. Ja heidän kanssaan keskustelen avoimesta vertaistukiryhmästä ja ylipäätään vertaistuen merkityksestä ja tämmöisestä ryhmämuotoisesta vertaistuesta. Mutta hei teille, esittelettekö lyhyesti itsenne, miten olette tullut tämän yhdistyksen toimintaan? Oletteko ollut kauan ja kumpi haluaa aloittaa? Mä voin aloittaa. Mä oon Eeva ja mä oon tullut varmaan yhdistyksen toimintaan joskus, voisiko olla 2000-luvun alkupuolella ihan omaisena tullut ja hakenut sitä tietoa. Ja nyt mä oon tota vertaisryhmää vetänyt tässä semmonen 7 vuotta. Joo, hyvä. Joo, ja mä oon Marja ja mä oon tullut yhdistykseen 2011. Lapsi sairastui ja sen myötä sitten lähdin hakemaan omaa jaksamiseen apua. Ja vertaistukiryhmää mä oon vetänyt Eevan kanssa 3 vuotta. Ensin olin ryhmäläisenä ja sitten innostuin vapaaehtoistyöstä ja pääsin sitten Eevan kaveriksi. No niin, teillä on molemmilla hyvä tovi sitten kokemusta tästä vertaistukiryhmän vetämisestä. Kauanko tämä Lahden vertaistukiryhmä on ollut toiminnassa? Onko teillä muistikuvaa, mielikuvaa? En muista. Mulla on jotenkin, että se on 2000-luvulta ollut ainakin. Joo, joo. Semmoinen jotenkin jää mulle, että on ollut. Ja sittenhän nämä vertaisryhmiä on vaihtunut ja siellä on ollut erinäköisiä ryhmiä. Ja... Okei, okay, joo. Et se ei ole välttämättä aina tämän saman muotoisenakaan toiminut sitten. Ollut. Joo, joo. Mutta mitkä on teidän ajatukset siitä, että ketkä voi tulla vertaistukiryhmään mukaan ja millaisesta tilanteesta hän avoimeen vertaistukiryhmään voi tulla? No mun mielestä tähän voi tulla ihan kaikki sellaiset, joilla on niin kuin omaistaustaa mielenterveyspuolelta ja sitten niin kuin ihan matalalla kynnyksellä, että se olisi kuitenkin niin tärkeää, että saisi heti sitten itselleen apua, että jaksaa, koska jos niitä asioita yksin miettii, niin ne tulee hirveän suuriksi ja sellaisiksi vaikeiksi, niin mitä nopeammin lähtee hakemaan sitä apua, niin paremmin selviää ja jaksaa auttaa sitä läheistäkin. Tai mä ehkä lisäisin tähän, että vielä semmoiset ihmiset, jotka on huolissaan sitä omasta niin kuin läheisestä tai ystävästä tai kaverista, niin voi ihan hyvin tulla tähän, ketä askarruttaa tämä mielenterveyspuoli ja miten mä toimisin tässä tilanteessa. Joo. Onko jotain semmoisia tilanteita, milloin ei ole ehkä paras mahdollinen tämä vertaistukiryhmä? No silloin, kun ollaan ihan siinä akuuttivaiheessa, niin silloin kannattaisi ensin ottaa yhteyttä, niin kuin meilläkin on omaisvalmentaja ja saa yksilökeskusteluja hänen kanssaan, niin kannattaisi lähteä siitä, koska silloin, kun on se akuuttivaihe päällä, niin silloin ei ehkä kannata olla ryhmässä, koska siinä enemmän tarvii saada puhua niin kuin miten? Nyt meni tähän. Eli siinä varmaan silloin, kun on se akuutti vaihe päällä, niin silloin tavallaan se vie voimavaroja ehkä muilta vertaisryhmän osallistujilta. Aivan. Eli silloin ihmisellä on hirveä tarve puhua ja muut ehkä ei ääneen siinä pääse tai näin. Eli tarvii tilaa enemmän niin. Siinä alkuvaiheessa. Joo. Niin. Joo. No mitkä on sellaiset yleisimmät tai tärkeimmät teemat, joista niin kuin tuolla vertaistukiryhmässä keskustellaan sitten. Voiko sieltä nostaa jotain semmoisia? No ehkä ne akuutit tilanteet välillä tulee, kun tulee näitä, että läheiselle tulee jotain. Ja
sitten ehkä se oma jaksaminen ja mistä ammentaa voimavaraa ja sitten se vertaistuki, joku toinen on kokenut sen, jotta miten sä oot toiminut vaikka tämmöisessä tai semmoisia vinkkien jakamisia. Olisiko Marjalla vielä lisättävää siihen? Ei oikein kyllä. Sanoit aika selvästi ton. Niin, niin. Mä oon tässä nyt ehkä syksyn mittaan miettinyt myöskin semmoista niin kuin tavallaan niiden omien rajojen käsittelyä, että suhteessa siihen sairauteen ja sairastuneeseen. Nouseeko se keskusteluun? Kyllä se nousee siellä osittain. Joo, mutta ehkä enemmän pitäisi niin kuin ihmisten siitä kyllä mun mielestä puhua. Mutta sitten taas siinä on ehkä se, että jokainen on se yksilö ja joku voi kokea sen loukkauksena, jos puhutaan rajoista. Kyllä, se voi näin mennä, vaikka ajatellaan niin kuin sitä parasta, että kaikessa et voi olla mukana, etkä voi aina olla se, joka lähtee ja auttaa. Vai joskus on uskallettavaa sanoa se ei tai en voi nyt. Joo, joo. Mutta sen aika voi olla sitten jossakin muussa kohtaa. Niin, sitten, ja ehkä sitten kun oivaltaa sen asian niin. Joskus, niin sitten se ehkä tulee, tai tätäkö se tarkoitti. Joo, joo. No mitä vertaistuki teidän mielestä sit antaa tähän ryhmään osallistujille? Varmaan semmoista yhteenkuuluvuutta. Ja sitten semmoinen ehkä, että toinen on kokenut sen samaan. Eli yhdestä sanasta jo toinen ymmärtää, mistä puhutaan. Että ollaan ehkä semmoisella samalla aallonpituudella. Joo, ja sitten just se on hirveän tärkeää, että kun tulee ihan uusi ihminen tulee ryhmään, niin se, että hän tulee kuulluksi koko ajan niin kuin sillain, että ja me ollaan aika paljon Eevan kanssa tehtykin sitä, että jos tulee ihan uusi ryhmään, niin melkein tehdään aina, että hän saa niin kuin aloittaa. Tai ensin tietysti me esitellään itsemme ja silloin, mutta et sitten sille uudelle annetaan niin kuin se aloitusmahdollisuus. Joo, joo, kyllä. Ja se on varmaan niin kuin hyvä tapa vastaanottaakin uusi ihminen ryhmään, että annetaan siinä kohtaa sitä tilaa. Joo, joo. Mutta sitten teidän omaan, te olette vapaaehtoisina tässä ryhmänvetäjinä, mitä tämä ryhmänvetäminen teitä vaatii ja onko jotain erityistä, mitä te itse saatte tästä ryhmästä? Mä ehkä näen sen, kun mä oon hoitoalalla töissä, niin mä näen sen omaisten näkökannan. Ja sitä pystyn omassa työssäni hyödyntämään myös, että mitä se oikeasti on, se omainen ehkä ajattelee. Mutta sitten taas mulle tämä antaa tietyllä tapaa, kun itsellä on tasapainoisempi olo, mun läheisellä on nyt tasapainoisempi olo, niin jotenkin se antaa ehkä, että ehkä mä voin jollekin jotain pientä, niin kuin jollakin pienellä sanalla tai tämmöisellä auttaa. Ja semmoinen, että se hyvä lähtee niin kuin kiertää tavallaan. Joo, joo. Mitäs Marja sanoisi? No mä oon taas, en ole mitenkään hoitoalalla, että on ihan tällainen maallikko. Mun mielestä niin kun, mulle tämä ryhmä antaa paljon, siis musta on ihana se, että mä voin olla ihmisten lähellä, jolla on vaikeeta. Ja mä voin kanssa kun on omaa kokemusta niin mielenterveydessä, noista sairauksista, mä haluan olla sellainen hyvä kuuntelija ja sitten sellainen niin kuin haluan olla niin kuin sellainen tukipilari niille, joilla on tosi vaikeaa. Joo, joo. Oliko te, hyppäsitte tuohon jälkimmäiseen kohtaan oikeastaan heti molemmat, että mitä te itse saatte ryhmästä, mutta onko jotakin semmoista niin kuin edellytystä tai vaatimusta niin kuin teille, että miten te olette siis niin kuin lähtenyt tähän? Pitää olla luotettava ja semmoinen kärsivällisyyttähän se vaatii sitä tosi paljon.
Joo, ja sitten tietyllä tavalla ehkä se myöskin, että kemiat kohtaa toisena, kun ollaan yhdessä tehdään. Joo, joo. Niin ei olla ihan ehkä niin, semmoinen, että meidän kemiat siinä kohtaa. Ja sitten jos miettii jotenkin, mä itse jäin niin kuin miettimään, että miten se olisi sun kysymys? Niitä oli, että mitä vertaisryhmän vetäminen teiltä vaatii? No tietystihän sehän vaatii sen, jotta me olemme paikalla aina. Mm. Ja minä esimerkiksi joudun omat työvuoroni aina sumpliin ja toivoon näitä työvuorotoiveita. Joo, joo. Mutta ne on onneksi onnistunut hyvin. Joo. Mm. Eli sitä vähän sitoutumista. Sitä, niin, sitoutuminen on varmaan tosi hyvä, Marja, että nostit tuonne esille, että et ei voi tulla oikeastaan ryhmää vetämään just silloin, kun itseä huvittaa, vaan pitää olla sitten. Ja niin sitten jos tulisi semmoinen tilanne, että itsellä olisi oikeasti joku akuutti tilanne päällä, niin silloin, ei niinku, silloin en itse tulisi ryhmää vetämään, vaan ehkä jonkun toisen omaisen siihen rinnalle ottaisi sitten Marian avuksi. Mm, joo, joo. Ja tavallaan niin kuin tämmöinen tilanneherkkyys myöskin, joo, sille, että pitää myös huoli pitää itsestään. Joo, joo. No, mitä te haluaisitte sanoa sitten semmoiselle omaiselle, joka nyt ehkä miettii ryhmään osallistumista? Ihan rohkeasti lähtee mukaan. Mm. Se ensimmäisenä tuli mieleen. Niin. Ja sitten kun me kuitenkin kaikki ollaan samassa veneessä, niin ei tarvitse pelätä sitä, että ne jutut lähtee eteenpäin. Että ehdoton vaitiolovelvollisuus on meille ja niin vetäjillä kuin jäsenilläkin, ryhmän jäsenilläkin. Joo. Mä ainakin sanoisin, että rohkeasti kannattaa tulla. Ja sitten kun itse siellä miettii niitä yksin niitä ajatuksia ja kaikkia, mitä tässä on, niin varmaan tulee se tunne, että pää hajoaa, niin se on helppo, kun jonnekin tuut ryhmään ja puhut siellä. Joo. Niin ehkä saat sieltä, niin kun se helpottaa jo omaa oloa. Hmm, kyllä. No sitten ihan semmoinen käytännön asia oikeastaan tähän loppumetreille, että missä ja milloin ryhmä kokoontuu? Ryhmä kokoontuu Rauhankatu 3 FinFamin tiloissa ja 3 viikon välein. Eli nyt ja seuraava kokoontuminen on 3 viikon päästä ja siitä 3 viikon päästä. Mm. Ja eli maanantai-ilta on aina? Maanantai-ilta on. Joo, ja joo. Kello 17.30-19.30 jälkeen. Eli pari tuntia. 2 tuntia, joo. Niin saa ihan rauhassa puhua. Joo, joo. Ja ilmoittautumista tarvitaanko? Ei tarvitse. Joo, eli voi tulla vaan mukaan. Voi tulla mukaan ihan. Tosi kiva. Joo. Tämä oli oikein hyvä, mukava juttu tuokio. Kiitos teille, Marja ja Eeva. Ja kiitos itsellesi. Hyvää vuoden loppua. Me tavataan podcastin merkeissä vielä kertaalleen tämän vuoden puolella. Eli siihen asti kaikille heipat. Moi moi. Moi moi.